Moi, mun nimi on Sampsa Kurri. Me tehtiin verkkokauppa.comin kanssa kaupallisessa yhteistyössä heille ja heidän kotisivuilleen edullisen kannettavan tietokoneen osto-opas. Jos teiltä löytyy joku tuttu, joka ei välttämättä ole kovin tekninen, mutta on ostamassa uutta kannettavaa, niin voi vaikka linkittää avuksi tämän videon. Tällä videolla tutustutaan kannettavan tietokoneen ostamiseen. Meillä on tässä 3 verkkokauppa.comin suosittua kannettavaa, joista edullisin on 350 € hintainen ja kallein 1 200 €. Käydään läpi, mitä kannettavaa ostaessa kannattaa ottaa huomioon. 1. Mikä se kannettavan käyttötarkoitus on? Nykypäivänä jokaisella kannettavalla, hinnasta riippumatta, onnistuu netin selaaminen, pankkiasioiden hoitaminen, musiikin kuuntelu ja YouTube-videoiden katsominen aivan varmasti. Kaikista kannettavista löytyy wifi, eli langaton yhteys, ja USB-liittimiäkin on yleensä vähintään 2 tai useampi. Sitten kun siirrytään peruskäytöstä vähänkään tehokkaampaan käyttöön ja useamman ohjelman käyttämiseen samaan aikaan, esimerkiksi töiden tai opiskeluiden merkeissä, niin näistä halvimmista 200-300 € kannettavista loppuu vääntö kesken ja hommat alkaa hidastella. 500 € hintaluokassa ja siitä ylöspäin kannettavien prosessoreissa alkaa löytyä voimaa riittävästi, että useamman ohjelman käyttö onnistuu paremmin ja sulavammin. Jos kannettavalla halutaan pelata kunnon pelejä, niin siihen tarvitaan erillinen näytönohjain ja silloin hintataso liikkuu jo lähellä 1 000 € ja siitä ylöspäin. 2. Onko ominaisuuksiin liittyen jotain tiettyjä tarpeita? Paremman suorituskyvyn lisäksi hankintakriteereitä voi olla läppärin ulkomitat, paino, näytön koko, resoluutio tai joku muu tietty yksittäinen liitäntä tai ominaisuus. Kannattaa miettiä, mitä omassa käytössä tarvitsee ja mikä on itselle tärkeää, kuten esimerkiksi täysikokoinen näppäimistö, verkkoliitin, DVD-asema tai takuun pituus. Yksi tärkeä ominaisuus on tallennustila, jota halvimmista kannettavista saattaa löytyä auttamatta liian vähän. Ajan myötä, kun kannettavaan tulee automaattisesti päivityksiä, siihen asennetaan ohjelmia, ladataan tiedostoja, kuvia ja videoita, se alkaa täyttyä ja uutena vielä jotenkin riittänyt suorituskyky alkaa olla historiaa. Tiedostoja voi siirtää ja säilyttää esimerkiksi ulkoisella asemalla, mutta näissä 500 € ja kalliimmissa kannettavissa on yleensä tallennustilaa ainakin 2 verroin ja tehoa sen verran enemmän reservissä, että ne pysyvät suorituskykyisenä pidempään. Nyrkkisääntönä ominaisuuksista voi sanoa, että jos et tiedä mitä tarvitset, niin älä ainakaan turhaan osta ja maksa tarpeettomista ominaisuuksista, mitä et käytä tai tule käyttämään. Parempi prosessori ja enemmän tallennustilaa ovat aina perusteltuja ominaisuuksia, joihin kannattaa mahdollisuuksien mukaan panostaa. Sitten 3. Mikä on budjetti? Kun se käyttötarve on selvillä ja tiedetään suurin piirtein mitä ominaisuuksia tarvitaan, voidaan alkaa kartoittamaan minkälaisia kannettavia kaupasta löytyy ja mihin hintaan. 350–500 € budjetilla saa nykypäivänä jo käyttökelpoisen kannettavan normaaliin käyttöön ja sitä kalliimmalla alkaa saada sitten suorituskykyisemmän prosessorin tehokkaampaan käyttöön, metallirunkoa, parempilaatuista näyttöä, enemmän muistia ja muita lisäominaisuuksia. Pelaamiseen tarkoitetut kannettavat vaativat suorituskykyisemmän prosessorin lisäksi myös erillisen näytönohjaimen ja samoin tehokkaaseen työkäyttöön suunnatuiden yrityskannettavien hinnat liikkuu 1 000 € ylöspäin aina yli 3 000 € asti. Hinta ei kuitenkaan aina automaattisesti tarkoita sitä, että kaikki on paremmin ja kaikkea on enemmän. Esimerkiksi tästä halvimmasta 350 € kannettavasta löytyy yllättävän runsaat liitännät, kuten verkkoliitin, muistikortin lukija ja jopa kirjoittava DVD-asema. Pykälää kalliimmasta mallista puuttuu kokonaan numeronäppäimistö ja tässä 1 200 € mallissa on todella niukasti liitäntöjä, eli ainoastaan 1 tavallinen USB-liitin. Yhteenvetona näistä 3 eri hintaisesta kannettavasta voi todeta, että tämä halvin 350 € hintainen malli on hintaansa nähden varustettu yllättävän kattavilla liitännöillä ja sopii peruskäyttöön, mutta tallennustila alkaa jossain vaiheessa melko varmasti ahdistaa ja tietokoneen täyttyessä se odotettavasti tulee hidastumaan. 500 € malli tarjoaa parempaa ja pitkäkestoisempaa suorituskykyä, enemmän tallennustilaa ja muita yksittäisiä lisäominaisuuksia, joilla kalliimpi hinta on perusteltu. 1 000 € saa jo takuuvarmasti suorituskykyä, tulee
tulevaisuuttakin ajatellen, ja yleensä silloin puhutaan tietyistä tarpeista työntekoon tai opiskeluun tai esimerkiksi erillisestä näytönohjaimesta pelaamiseen. Verkkokauppa.comin tuotearvosteluista kannattaa lukea, mitä mieltä muut käyttäjät ovat olleet kannettavista. Ennen ostopäätöstä liikkeessä voi käydä kokeilemassa, miltä kannettava näyttää ja varsinkin miltä sen näppäimistö ja tasohiiri tuntuu käytännössä. Tässä oli muutama vinkki kannettavan ostamiseen. Toivottavasti näistä oli apua ostopäätöstä tehdessä.